Taas Genemai tehtävä. Hostakin pitäis pelastaa just toi. Tällaisia saas olla just tällaisia tehtäviä. Juuri tällaisia, että niinku hostake seivaus on ja niinku yksin peliä täytyis olla tässä juu. Niin no ja sitten sais olla tällaisia just, että kato, health tämmönen juttukin vittu. Koska noi on niinku yltiön mukavia workshopi hommat sun muut. Mitä? Let's go! Jaas, katsotaan mikä laittaa sitten. Go to the wall and pick out your weapons of choice. When you're ready, step into the taped-off square to be deployed. Valita One more thing. granaatteja. We're providing you with heavy armor and medical Awareness. Sä näkee so you'll be botteja. able to take more abuse than normal. Pistoolia saa vaihdettua. Kaikki saa otettua noin. Ne ei saa ihan kaikkia, mun mielestä vaan 4. Joo, niin 4,50. Mulla jää sitten... Mikähän on se? Otan umpia. Toivon, että siinä on tällä kertaa taas aipotti päällä. Otan ottaa. Tossa ei kyllä hirveesti ottaa Scoutia ja 5-7. Joo, jatketaan sitten. Valmiina. Pikkasen nätti. Jep. Ja tällaisia sais olla noissa... Tällaisia sais olla noissa matseissakin, tiedätkö siis sillain, kun pelataan Arcade is counting on you. Move vastapuolella swiftly and kaverit, decisively, tiedätkö. clearing each area of Phoenix before moving forward. Tuolla voi olla yksi tuolla downissa. Tosta ikkunasta näkee läpi. Täältä. Pystytkö sä? Käydään kattoo siellä lisää. Tykkään noista potista on tullut tosi paljon fiksumpia, tiedätkö. Joo, ne on yllättävän hyvin tehty tää. Mikä on siis? Yes. Täällä oli yksi tommonen health. Tää on semmonen samantyylinen kuin nuo workshopi. Tää on vitu siinä. Tää on vaan vähän viimeistä. Vai onko nää sieltä kanssa otettu? Potti osaa väistellä hyvin. Jep. Saaks sen tapettua sen eri? Älä juokse. We got 3 left. Yksi vielä. Tää on vittu monta kertaa siihen tarvii oikein. Niillä on kunnon liivit. Oho. Tommoset hiljaiset melkein voisin niinku Perimeter secure. davata niistä ne tommoset. Time to take that compound. Se oli taas We are the robots. Jokimista. Taisko mun ottaa tuonne Gadin? Mennään sitten. Älä mene ekana aina sitä Scoutilla. Jos on semmonen hiljainen, niin mä pelotaan sen. Sun kannattaa varmaan kiertää täällä. Tää lähtee tuonne oikein. Itseasiassa. Oha, täällä on joku tämmönen kolikko. Keräily. Kolikko on hankittu. Jes. Tästä saa pateja. Mä otin. Älä on näitten tynnyreitten vieressä. Joo, Ei jaksa. tuli pihalle, niin se meni tonne vasemmalle. Varmaan tulee messa vaan eteen. Varmaan tulee taas. Tuolla on vielä yksi. Ui! Siinä rekan takana vielä yksi. Vittu kun mä en näe mitään. Ammuin flashyssä. Ui, 2 tulee vielä! Tää They have to know you're coming for tulee. Nää on aika pahoja. They're going to short their Onks sulla defenses. health? Joo, se... Muista sulla Mulla on on se... niitä... Joo, mulla on se... Rekka on ainakin päällä. Mulla on itse asiassa 3 itsellä niitä. Mullakin... Kannattaa... Mulla on 4. Kannattaa varmaan käyttää yksi, jos on se.
Täällä on joku tällainen camping. Joo, se. Joo, camping. Phoenix Connection. Jeesus. Täällä on Max 7. Vois kyllä olla ihan hyvä. This isn't just a base. It's a staging area. What are the Phoenix planning? Otin Max 7. Joo. Tää vittua, mistä? Oi Kuule, saatana. suut siinä. We have one enemy left. No, mä luulen, että nyt kohta on semmonen pomo kohta. Kyllä otan tos koutin takas. Taidan tökätä itteeni tällä piikillä. Joo. Mä heitän lasin yli. Oho, pomohan se siinä. Mä fläsään Joo. itteni tekee. Kincaid has to be Tapoiksesi? close. Joo. They will never murk like that. Sulla next mä otan random tästä. door. Joo, on mulla pätee. Mä kirjoitin monta ampua. Ja mä muistan joku 4 kertaa päähän. Ja mäkin muutaman kaikkea. Se oli hyvä kun sä flashasit sen, mä kerkisin 2 kertaa ampua. Kerran kyllä osui mun puhun. Mä tohon laatikon. Tää vittu. Mä sanoin, että Nää noin. That's Kincaid. sit mun täytyy Fucking kiertää. hell. To be a way to Voi unlock tulla this door on the väkeä other sit. side. Mikä vittu. Avasit sä oven? Oi vittu, joku polttaa mua. Kuva. Pari auto. Joku ampui selkää tosta. Tekee. Joo. Mitähän ihmettä se poraa tossa? Tänne. Avasitko se sen oven siitä? Avasin totta. Look for a vent or a switch or something. Ne tuvat olikin. Saatana. Mitä vittu? Saankohan mä tästä tapettua? Mä en tiedä, mä otan tän hostin. You're not with them, are you? Suojele sen aina. Me joudutaan varmaan hittiä sinne johonkin ylös. Löytää eri reitit takaa tuolla. Tuolla on vent. Niin. Tää järkää se. Tässä kohtaa täytyy mennä ilmeisesti varovasti, kun se tykkää porailla. Heti. Mikä vittu? I have spent the past year profiling Valeria for her propaganda pieces. I know her better than anyone. I can help you stop her. Tästä saa patea. Paise. Varmaan tonne alas. Haluuks et flashaaks? Mä flash. Throwing flashbang. Mä tulin ehkä vähän liian ajoissa. We got 3 left. They're down to 2. Herra jumala. Sulla on pakko hialta. You'll have one out there. Silti 78 mikä laitoin. Evac is on its way. Paljon sulla? Get to the extraction 69, point. mut mulla on... No mulla on 3 näköinen. Taas lappeen. 2. Kannattaa niitä käyttää, nimittäin Joo. muuten tää hävitään tää missio. Niin Sen takia niitä tässä on. Missä sä oot? tuu sun saako, on pakko käydä hakee saako. Se on paljon parempi. Tietysti ei se musta parempaa ampujaa tee. Ellei oo ihan vitun. Saa olla aika hyvä siis. Sillä aimpotilla justelee. Mä tultiin takasin tänne. Tuolta. Ready to go. Takaa. Jostain. 2 guys left. That makes
heitä fläsy. Grenade out. Grenade out. Älä. Mä heitän fläsy. Deploying flashbang. Turn up. Now we've extracted Kincaid. I could get used to things going our Mä way. ei käytä. Mulla on 2 näitä piikkejä, mä käytän toisen. Mä oon niin lähellä. Mä luulen, että tässä ei enää kauheesti ei käyttää. Venaas vähän se. Katsotaan se torni siellä puolella, että tää mettäsäkin voi itse asiassa. Tää ei oo ihan niin helppo kuin miltä tää näyttää, mä en usko, että... Ui saa, takaa tuli. Evac will be there in 60 seconds. Takaa tuli. Mennään. Throwing Täällä grenade. edessäkin. Juu, mennään äkkiä piiloon. Mut ei olla vierekkäin. Grenade out. Vitsi on tarkka. Kuka noita smokea heittää? Niin täälläkin on smoke. Ui vittu saatana on tarkka. Jaa. Seconds and we're home free. Ui vittu. Oikeella nyt. Mä saan sen. Yks on tossa mun pasurissa. Takana, mun takana. Mun takana. Perun, peittää. Perän, Ei se kuole millään. perän. 3 helttiä oli, just pistin ton pitää Käytä. liikaa. Ui, joo pakko käyttää. Kätkä. Lauta. Ne tulee lähelle mun laukku tässä. Niin nyt vittu se kopterilla tää vittu vähän äkkiä. Ei, mulla on 3 kutia tässä vittu Mulla MN:llä. on 8. Pystää vaan Lasi. Oho. Tää oli niinku kunnon stuffi ja tää. Siinä oli Tällaisia nää saa meininki. kaikki. Niin no, siinä oli meininkiä.